Täysin kotimainen HT Collection on hyvin vahvasti esillä näilläkin asuntomessuilla. Laadukkaat materiaalit ja tietysti tuo trendikäs muotoilu ovat ne avainsanat juuri sinun kotiisi. Lite-sohva on moderni ja selkeä. Reiluman kokoinen nellesohvaperhe taas täyttää vaativankin istujan tarpeet. Brikkatarjoilupöytä on varustettu kätevällä, irrotettavalla tarjottimella. HT:n kalusteiden verhoiluvalikoima on raikas. Kevyt, mukava ja trendikäs komomodulisohva mitoittuu moniin tarpeisiin. Kampusdivaani toimii sekä sänkynä että sohvana. Piiksäkkituoli antaa mukavan istumapaikan. Ergonomisesti muotoilussa slimnojatuolissa voi syventyä lukuhetkiin. Räätälöity HT-tuote on järkevä valinta myös tulevaisuudessa. Irrotettavat ja vaihdettavat päälliset helpottavat kalusteiden ylläpitoa ja lisäävät niiden elinikää. Tutustu tuotteisiin ja katso jälleenmyyjät. htcollection.com